Ja nyt yleisöä. Kannustusta matolla 4. Tilanne 0-0. Edut 0-0. Virheet 0-0. Martin Liitsen ja Julius Selin kamppailevat SM-kullasta. 10 sekuntia jäljellä. Vieläkö toinen saa sieltä jonkun pistesuorituksen tehtyä? Näin ottelu on käyty. Ja viime hetken Edun turvin. Oliko siellä turvin? Ottelun voitti Julius Selin Riihimäen Herakles ja hopea Martin Liitsen Riihimäen Herakles. Ja sitten matolla numero 3. Jouni Sireen, GP Helsinki vastaan Paco Grundström, PJ Center. Seniorit värivyöt alle 82,3 kiloa. Ja tämä on myös sarjan finaali. Katamilla 1, siellä on Kimura Lukko oli hakusessa, eli Lukko tuohon olkavarteen, mutta se ei aivan toiminut. Takana on Jarkko, johtaa tällä hetkellä 2-0, tämä 1. $3.40 jäljellä, 0-0 edut sulle. Ja joukkueelle tiedoksi näiden finaalien jälkeen alkaa tuota pikaa, tai palkintojen jälkeen alkaa tuota pikaa sitten joukkuekilpailut. Eli muutama finaali, sitten palkintojen jaot ja sitten käynnistämme tämän joukkue SM-kilpailun. Eikä! Täällä vaan Simo! Liiku pois sieltä! Simo yli, jalka yli, oikea jalka yli Simo! Pisteet tuli! Asa nyt! Simo otteet kiinni ohi vaan! Ei tule! Noin! Numero 2. Simo valkoisessa. Kiissää johtaa 2-0. 2.30 jäljellä! Kun 2,5 minuuttia on jäljellä. Simo, siinä on hyvä! Ja tämä 3. Finaali on juuri käynnistynyt. Ilmariveystä pääsi 2,3 kilon finaali. Siinä Paco Grundström ottelee valkoisessa kiissä ja purppuravyössä ja Jouni Sireen valkoinenkin ja tämä merkkivyö. Hyvä, hyvä piste! 6-0! 2 minuuttia jäljellä! Ja Simo hieman makistaa johtoa, nyt meillä on 2, mutta vielä on 2 minuuttia jäljellä. Ja kaikki on vielä mahdollista. Pitää tulla ohi! Simo 6-0 ja 2 minuuttia! Talema 1. Pistelanne on muuttamaton. Jarkko Rajalaho johtaa vielä 2-0 ja yhdellä edulla. Mika Atilla on vielä 1,5 minuuttia aikaa selvittää itsensä pinteestä ja paistella itsensä finaaliin. Näin! Mika kaventaa peliä. Pisteet 2-0, mutta vielä Jarkolla on yhden edun turvin hiukset hieno etu. Eli tässä lajissa jaetaan myös etuja suorituksista, jotka ovat lähes pisteen arvoisia tai lähes opetuksen arvoisia. Joten näistä hyvistä yrityksistä myöskin palkitaan. Sillä sitten näitä hiuksen hienoja eroja saadaan ottelijoiden välillä. 12-0! Mutta jos kaikki pisteet, edut ja virheet ovat tasan, silloin mennään tuomareiden päätökseen, jossa aktiivisempaa ottelijaa suositaan ja NS sitten. Jarkko 30 sekkaa! Edun johto! Polkee sinne Merceeseen!
Vasa, nyt pitää toimia! No Jarkko! Jarkko! 20 sekuntia! Sulje Jarkko! Hyvä! Kaikki peliin nyt! Nousu vaikka ylös! Viimeiset sekunnit ovat... Ja näin on päättynyt numero 1 tämä tiukkaakin tiukempi kamppailu. Aivan ei Mika Atin loppurynnistys tässä riittänyt. Tasapisteen ja 1 edun turvin voittaja Jarkko Raja-aho Espoon Takano. Numero 2 voittajana Simo Vilmunen Espoon Takano.